Pajii kuvahtaa aina. Mä oon jokaisen logiin. Minuutus näkyy siinä, mä teen valituksia siitä. Okei. Mä blurras. Mikä tuo? Blurraa mei! Joo, mä blurras. Se on sitten 10 Soppa Jimi on menossa. Humpilla. Mitä vasta? Klassikki. Oikeesti. Joo. Ei vittu. Mitä sä kuvat? Kuvaatko sä oikeesti jotakin vlogia? Joo. Miks vittu sä otat? Siis tuleeko tää YouTube? Joo, YouTube. Vasta tommonen 16 €. 2 klipiä sandwichia. Karkkipussi. Paljon sä oot kuvaa? Mulla on niinku nälkä. Tää on toka klippi, mikä mä... Jotakin oikeeta ruokaa. Klippi sun perseeseen. Mutta sä kuvat oikeesti meidän. Okei. Sanotaanko... Ai koko porukalla pelastaa. Joo. Sitä on voitais kyllä. Kenen se peli? Olavi. Olavi on tietoinen. Ai jaa. Rehellisesti sopii. Ja milloin Limingalla alkaa dirry? Sunnuntaina. Klubi mustaa vastaan. Heti pelikallis. Joo. Vittu. Siis mä olisin voinut sitä mieltä mennä saatana katsomaan. No vittu, että BB uraiskalla Ervinkö Ervillä ja kikkään. Otan paska peli. Paljon pinnoja. Älä lyö. Lyö. Mä oon mennä samalle paikalle vaan. Tulee tänään illalla. Ei. Lopeta. Mä voitin ton. Sillä pokerin. Sopii, missä me ollaan? Me ollaan Erkkilässä. Erkkilässä, Erkkilän paikassa. Pari tuntia. 3 tuntia peli alkuun. Nyt mennään syömään. Joo. Syömään. Kyllä. Klassikkia vastaan pelaillaan. Niin on. Siellä on Franssa vielä. Ai ja. Kova jätkä. Sitten syön nyt hyvin, sitten pelataan hyvin. Yes. Sitten... Joo. Niinpä. Just näin. Se on just näin. Eikä väärinpäin. Vittu, Klas. Okei, mä sanon sitä tähän klipille. Mä sanon sitä tähän klipille, kun vittu Frans ja Ninander vittu tappaa mut. Sami paljon päättyy. Sami! Seppo paljon päättyy. 9-8. Come on! Oho, nyt on vähän. Oota. Kekkis, mihin me ollaan menossa? Me ollaan menossa saunomaan. Hei, mä kyllä haluan Hei, joo, mä kuvaan, me mennään mä käyn uimassa. Ikku, sä kuvaat mua, kun mä käyn uimassa. Miks tää on näin huono tää kamera? Ei. Ihan sama. No niin, nyt on hyvä. Uintivideo kohta tulossa. Käydä ihan siinä lopussa, että mä pistän kaikki lämpimät vaatteet. Ei, mut mä haluan käydä saunassa sen jälkeen. Nyt mulla pitää olla lämpimät vaatteet, muuten minä en tuu sinne rantaan. Okei, no. Okei. Katsotaan miten mä kuvaan. Mikä tää?
Oho, Se on muu. Mitähän nuo katsoo? käypä kun. Käy. Se on järketty, se on traumat. Oi saat! Tulee valot. Ja hei, et jättää. Moro. Tänään nyt taas kumpaa. V-logi. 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 Iikka V-logi, tu V-logi. Samppa J, tu V-logi. Onks Samppa J täällä? Ei oo Samppa J. Hei Sami Kvist. No vitun puhelinta. Ja yhdessä poistaa Aapo Haapaniemi. Hyökkääjä 97 Allen Pääkkö, 21 Jeveri Kamponen ja 76 Aaro Hänninen. Kotijoukkue osuu maaliin 33 Matias Virve. Puolustajat 3 Paavo Heikkilä ja 26.
Oi, on se. Nyt on paremmin kiinni puhelimesta, niin ei karkaa puhelinkaan. Joo. Kyllä mä annan sun puolesta. Saanko mä selostaa tähän vielä se? Saat selostaa. No. Älä käytä pahoja sanoja. En käytä. Se yksi klippi, sori siitä. Siinä vähän lähti käsistä. Joo, mä ehkä. Joo. Joo, tosiaan jatkoajalla voitettiin kumminkin peliä, että... Joo, voitettiin peli, mutta... Paskaa peliä. Joo. Lahtisen fiilikset. Oliko harvinaisen paskaa? Oli. Sitä minäkin. Öö... Ollaan junassa. Niin.